Se on huikeeta, kun tapaa jonkun ihmisen, joka on todella perehtynyt asiaansa ja sen lisäksi osaa vielä kertoa siitä inspiroivasti. Tänään mulla on ilo keskustella rakkaustohtori Jason Lepojärven kanssa. Rakkausaiheista muun muassa. Ja itse ihmissuhdetaitokouluttajana, Karla Nieminen Jäämurtajista, niin mun näkökulma on aika paljon semmoista self-helpin näkökulmaa ja ehkä vähän psykologiaa, vähän filosofiaa, mutta teologian näkökulma on mulle vieraampi. Ja senkin takia tosi mielenkiintoista päästä keskustelemaan sun kanssa. Mahtavaa, että aika sopia saatiin sovittua tää. Kuten myös. Kiva nähdä taas. Katsotaan, miten kaikkea tänään saadaan rakkaudesta keskusteltua. Tässä on ehkä vähän niin kuin toinen taivaallinen näkökulma ja maallinen näkökulma. En suostu ottaa sitä harteille. Sä oot tehnyt teologian väitöskirjan rakkausaiheesta. Sä oot luennoinut aiheesta muun muassa Oxfordissa. Ja sä oot kirjoittanut tästä upeita blogikirjoituksia Hyvejohtajuus-blogiin. Sä oot kirjoittanut seksuaalisuudesta ja rakkaudesta upeita kirjoja. Ja kaiken tämän ohella sä hoidat myös omaa parisuhdetta ja oot 2 upean tytön isä. Ja ensi syksynä sua nähdään Ensitreffit alttarilla ohjelman asiantuntijana, mikä on aika siistiä. Niin huikeita juttuja. Onneksi lähdin mukaan. Kyllä mä sitä mietin, mutta ei kaduta yhtään. Oli huikea kokemus. Uskon jo, että siinä on kyllä paljon upeita juttuja, mitä pystyt antaa itsekin, kun mä luin tekstejä, niin mä vähän väliin tuli joku oivallus, joka joko oli tosi hauska tai tosi hyödyllinen oman elämän kannalta. Että kumpi vaan käy mulle. Se on hyvä kombo, että siellä on ne molemmat. Ensin mä löysin tällaisen hienon quotin, että rakkaus on arvostavaa ja vastaanottavaa sitoutumista toisen kukoistukseen. No eikö kuitenkin aika moni pohdi sitä, että mitä saa itse suhteesta ja rakkaudesta, että miten tämä tämmöinen näkökulma rakkaudesta nyt? Se sopii oikein hyvin. Siis rakkauden lajeja, mä itse ajattelen, että on monenlaista, niin monta kuin on ihmissuhdetta. Ja toi kiteyttää, mikä niissä kaikissa on samaa. Eli rakkaus on arvostavaa ja vastaanottavaa sitoutumista toisen kukoistukseen. Kaikissa rakkauden laissa tämä on se ydin, näin mä ajattelen. Ja siinähän on se vastaanottavaa, Karla. Eiks vaan? Eli pysytään avoimena toisen vastarakkaudelle. Ei vaadita sitä. Sitten se tekisi rakkaudesta ehdollista, mutta ei myöskään dissata sitä, vaan jopa toivotaan ja toivotetaan se tervetulleeksi sit, kun se tulee. Niin mä ajattelen, että kyllä se sisältää sen ajatuksen siitä, että sen oman kukoistuksenkin. Totta, että se on kuitenkin tärkeää, että siltä myös toivoo sitä vastavuoroisuutta. Ja mahtava ajatus se, että siinä on ensin se toisen kukoistus. Koska jotenkin tuntuu, että aika harva kuitenkin miettii parisuhteessa, vaikka sitä puhutaankin paljon, että millä lailla mä autan toista ja millä lailla mä hänen elämäänsä ja hänen kukoistustaan parannan. Niin, no rakkaus on vähän, jos sitä, mikä mun mielestä on ehkä vähän harhajohtavaa, niin ajattelen ensisijaisesti tunteena. Niin silloinhan se on enemmänkin minä ja mitä toi toinen voi muussa herättää. Tunteet liittyy mun mielestä olennaisesti kaikkeen inhimilliseen elämään siinä määrin, kun ne antaa sille merkitystä ja motivaatiota. Mutta rakkauden ydin ei ole kuitenkaan tunne, vaan jotain muuta. Mutta kyllä mä näkisin, että tiedätkö, joissain piireissä niin se ei vaan se toisen ajatteleminen, vaan myös se itsensä ajatteleminenkin on niin kuin korjausliike ja tärkeä muistaa. Et on niin kuin 2 vastakkaista virhettä. Unohdetaan se toinen tai unohdetaan itsemme. Ja sitten tietyissä kristillisissä piireissä niin on ollut vallalla semmoinen rakkausnäkemys, että jos sä niin kuin haluat vastarakkautta tai toivot sitä tai pyydät tai ajattelet sitä, mitä mä hyödyn tai miltä tämä musta tuntuu, niin se jollakin tavalla myrkyttäisi sen rakkauden. Tekisi siitä jotenkin vähempi arvosta. Ja mä en usko siihen ollenkaan. Musta se on väärä ideaali. Ja tostahan helposti sit ihmiset elää siinä syyllisyydessä, koska kuitenkin kun miettii myös sitä omaa kantaa siitä suhteesta, niin sitä ajattelee, että minä olen virheellinen ja huono ihminen ja se on niinku se huono puoli, mikä ehkä voi tulla, jos se ideaali on vähän liian korkea. Tai miksi mä osaan rakastaa niinku ajattelematta omaa hyvinvointiani? No mistä sä oot saanut päähäs, että sun pitäisi rakastaa sillä tavalla? Yleensä se on tietyt kristilliset piirret, mutta voin se olla myös niinku ei-kristillisissä piireissä niin esiintyy tämmöinen vääränlainen ideaali. Ja kyllä mä jotenkin ajattelen, että se on aika inhimillistä ja aika mahtavaa niin kuin ihmisenä, että
mä en edes halua, että joku rakastaa mua niin, että häntä ei kiinnosta, mitä mieltä mä oon siitä asiasta. Niin. Ei se ole musta kiva, jos niinku, mä oon johonkin ihmiseen todella rakastunut ja haluan hänen kanssa vaikka parisuhteen, tai hän on mun rakas perheenjäsen. Niin. Ja sit häntä ei kiinnosta tipan tippaa, että mitä mieltä mä oon hänestä. Tai mistään muustakaan. Niin kuin siis rakkaus pysyisi avoimena kaikille sun intresseille. Ja sitten mieti joskus, mitä tästä seuraisi, jos otetaan se vastarakkauden kaipuu ja halu ja toive pois. Niin onko se enää rakkautta vai onko se semmoista yhdensuuntaista vaikuttamista? Että mä arvostavasti sitoudun sun kukoistukseen, mutta mä en arvostavasti ja vastaanottavasti sitoudu sun kukoistukseen. Mä itse pysyn sulta suljettuna. Niin siitä tulee enemmän melkein semmoinen niin kuin vähän valtasuhde. Kyllä. Se on yhdensuuntaista auttamista. Se ei ole rakkaussuhde enää. Se voi olla hyvän tekeväisyyttä, mutta se ei ole semmoista vastavuoroista inhimillistä kanssakäymistä. Ja sehän niin kuin, se on just asettaa itsensä aivan väärään asemaan muiden yläpuolelle, jos esimerkiksi testaa ihmisiä. Musta tuntuu, että se on monella ihmisellä semmoinen, joka aiheuttaa epäonnellisuutta, että he aloittaa ihmissuhteen niin, että ensin vähän testaillaan, että ei itse heittäydy siihen, ei itse ole avoimesti siinä haavoittuvainen tai ei itse avoimesti lähde siihen vastavuoroisuuteen, vaan vähän niin kuin kattelee sieltä ylempää, että niin kuin mä nyt heitän tommosen testin, mitenköhän se vastaa tohon, tai niin kuin ikään kuin laitetaan toinen ansaitsemaan sitä kunnioitusta tai luottamusta tai rakkautta niin, että itse pitää itsensä nimenomaan suljettuna, ettei vaan satu. No tuossa on monta juttua, mihin voi tarttua. Esimerkiksi se, että pitääkö niin kuin kunnioitus tai pitääkö luottamus ansaita vai pitääkö jossain määrin antaa ennen kuin se voi olla luottamuksen arvoinen. Ja sitten tulee mieleen sä ehkä haluat palata myöhemmin, Karla, siihen ensitreffit alttareilla, mutta mä oon monelle muistuttanut, että sen ohjelman nimi on Ensitreffit alttareilla, ei 5 viikon avioliittokokeilu. Siinä ei mennä tyyppaamaan, testaamaan, vaan kyllä sinne mennään tai pitäisi mennä sitoutuneena elämänmittaiseen suhteeseen come what may. Ja mä luin jostain sun haastattelusta, että tämä oli niinku kriteeri, jolla sä valitsit ja jolla sä niinku katsoit, että kuka sun nähdäksesi on sopiva siihen ohjelmaan. Nimenomaan, että hän ei mene sinne niinku 5 viikon treffeille, vaan hän menee treffeille aloittamaan siitä avioliiton. Just näin. Mulla oli 2 pääkriteeriä, millä mä ajattelin tuon sopia ohjelmaan ennen kuin edes ruvetaan miettimään, että matchmaking-juttuja. Niin tämä äärimmäinen sitoutuneisuus olisi yksi, ja toinen on semmoinen realistinen rakkauskäsitys, että ymmärtää, että rakkaudessa ei voi ulkoistaa vastuuta jollekin mystiselle rakkaustunteelle, joka tulee ja menee kuin vuorovesi, ikään kuin mulla ei ole siinä vastuuta, tai ikään kuin rakkaus ei ole ensisijaisesti työtä, ja semmoinen taitolaji, jota voi harjoitella. Ja niin, nämä oli mun kriteerit. Meillä oli jokaisella vähän omat kriteerit ja sen takia meitä on 3, että katsotaan asioita omista näkökulmista, omista taustoistamme ja tämmöisen gut feelingi oli osa sitä prosessia. Ei sitä voi kieltää, vaikka olisi kuinka paljon dataa ja vaikka meillä olikin kuinka paljon dataa, niin kyllä ne henkilökohtaiset tapaamiset ja se tutustuminen face to face niin oli ehdottoman tärkeä. Jännittävä nähdä, että mihin se sitten johti siellä. No sitten tuosta tuli mieleen, minusta on mahtavaa siitä, että kuinka ne tunteet tai rakkaus ja myös mun mielestä ilo ei ole sellaisia, että ne vaan tulee tuurilla. Niin kuin yksi hyvä quote on mun mielestä, että moods are not like weather. Että ne ei tuu silleen niin kuin sun mieliala tai rakkaus tai ilo ei tuu vaan silleen, että kas pilvi, että nyt mulla on tämmöinen fiilis. Että semmoiset ihmiset on mun mielestä erittäin nautinnollisia, ehkä jossain määrin sitten hyviä hallitsemaan myös ihmissuhteitaan usein, että he ymmärtää, kuinka se oma työ voi johtaa siihen hyvään mielialaan tai hyvään rakkauteen. Niin, että tunteet seuraa joskus tekoja, ei aina päinvastoin. Ja rakkaudessa niin varmaan aika pitkälle. Onhan se paljon helpompaa rakastaa. Siis jos rakkaus on arvostavaa, vastaanottavaa sitoutumista toisen kukoistukseen, niin onhan se paljon helpompaa. Silloin kun sulla on hyvä tunne, sä oot nukkunut hyvin, sä oot syönyt hyvin ja sä aidosti tykkäät sit toisesta. Ja saatika sitten, että jos sä oot päässyt siihen 18 kuukauden episodiin, jota kutsutaan rakastumiseksi,
niin on se paljon helpompaa. Ja siinä mielessä rakastumisen tunne, ja varsinkin, tai rakkauden tunne, mutta varsinkin rakastumisen tunne niin kuin helpottaa rakastamista. Se antaa sille alkusysäyksen. Mutta se ei niin kuin ole ikiliikkuja, vaan se puutarha vaatii koko aika huolenpitoa ja siinä oma tekojen roolia ja sitten silloin kun tämmöinen tunteiden aalto katoaa hetkellisesti, niin sillä mitä on jäljellä tai mitä jää jäljelle, niin silloin väliä. Ja se helposti, varsinkin silloin aallot kyllä katoaa, jos niinku 2 puutarhuria on siellä eri nurkissa ja katsoo, että mitäs kivaa toi mulle tekisi, tai onkohan toi nyt enää muhun kauhean rakastunut, eikä niinku lähde siihen itse mukaan tekemään sitä rakkautta. Niin. Mä menin kerran, kun mä asuin Helsingissä muutama vuosi sitten, niin mä menin kannustamaan mun lankomiestä, brittilankomiestä, joka juoksi Helsingin maratonin. Ja koko päivän mä siellä jossakin Tehtaankadun liepeillä kannustin kaikkia. Ja mä mietin seuraavan päivän, että miksi mulla on näin hyvä olo. Mä oon niin iloinen ja onnellinen. Ja eihän mä oon tommoista harrastanut paljon. Ja se oli taas järkyttävän hieno muistutus siitä, että kannustaessaan, tehdessään toiselle hyvää, niin se on jotenkin ihmisluontoon sisäänkirjoitettu laki, että siitä saa myös itsekin jotakin. Mutta tämä on vähän synkempi puoli, mutta sehän sama tuntuu pätevän toistekin päin. Eli tämmöiset negatiiviset tunteet jotain henkilöä kohtaan, tai miksei jotain objektiakin kohtaan, jos sitä laiminlyö, tai jotain lemmikkiäkin kohtaan, niin seuraa kielteisiä negatiivisia tekoja. Tähän nyt hyvin sopii käyttää, kun keskustelee teologin kanssa, niin lukee kuin pirun raamattua. Niin sieltä niin kuin aina myös löytää merkkejä siihen suuntaan, että voikin sitten oikeuttaa myös niitä negatiivisia tekojaan, jos niin kuin haluaa. Niin, ja sitten tulee kehä. Niin, siitä tulee semmoinen todella niin kuin negatiivinen kehä. Ja tuosta antamisen ilosta mun mielestä yksi mahtava lempilausahdukseni on, että give to give. Koska niin kuin se antamisen ilo on tutkimustenkin mukaan oikeasti se, että siitä ei tarvitse miettiä sitä niin kuin heti, mitä saa itse takaisin, vaan se oikeasti antaa itsellesi iloa ihan vaan se hyvän antaminen. Mielenkiintoista, että nämäkin asiat voi tällaisella insinöörilogiikalla purkaa. Voi. Yes. Insinöörilogiikalla voi myös purkaa hyvän rakastajan määritelmä. Mä en tiedä, oliko sinulla tarkoitus puhua tästä, mutta mulla on tämmöinen ehkä epäseksikäs hyvän rakastajan määritelmä. Mutta se on mun mielestä silti paras ja realistisin määritelmä. Eli hyvä rakastaja on hyvä ihminen. Piste. Ja tämä ei ole mikään moralismi, vaan hyvä ihminen, jos sillä mä tarkoitan hyvän luonteista, vahvaluonteista ihmistä, joka loppupeleissä tarkoittaa sellaista ihmistä, joka on harjoittanut kaikkia näitä hyveitään. Eli tämmöisiä hyviä taipumuksia, jotka näkyy teoissa, niin kuin uskollisuutta ja rohkeutta ja viisautta. No, jos rakastaminen on toisen arvostavaa ja vastaanottavaa, tai arvostavaa vastaanottamaa sitoutumista toisen kukoistukseen, niin mistä mä tiedän, mikä sun kukoistus on? Ellei mä oon myös viisas. Eli mä ymmärrän jotain todellisuudesta, sun ihmisluonnosta mä ymmärrän myös jotain mun omasta itsestäni, myös esimerkiksi sen, miten mä oon taipuvainen itsekyyteen ja itsepetokseen. Mä otan tämän kaiken huomioon. No entäs sitten, jos sun rakastaminen vaatii joskus jonkinlaista riskiä, sanotaan nyt, että se on julkisuudessa parjattu ja kaikki sun ystävät sitten joutuu saa sen saman leiman. No, jos se vaan rohkee, niin mä en uskalla arvostaa sua silloin julkisesti ja mä vähän niin kuin vetäydyn. Jälleen näkyy, miten rohkeuden hyve liittyy olennaisesti rakkauteen. Tai kyllä, vaikka joku uskollisuus. Et mieti rakastajaa, joka ei ole uskollinen. Niin se on jotenkin, sen rakkaus on jotenkin haavoittuvaisempaa kuin uskollisen rakastajan rakkaus. All comes back to a good lover is a good person, jos se ymmärretään tällä tavalla. Kyllä. Insinöörilogiikkaa. Kyllä. Ei mitään muuta. Ja se oli ei mahtavaa. olla teologiaa puhuttu ollenkaan. Ei olla. Tää on niinku kaikki all is one, nämä kaikki menee yhteen. Ja tosta oli musta hyve johtajuus blogissa ja kirjassa ja muualla, niin hyvin just siitä, että hyve on se optimi. Hyve ei ole liikaa tai liian vähän. Katsotaan, jos siihen päästään kohta
Loistavaa. Myös siis tämän hyveajattelun lisäksi, jota paljon löytyy sun kirjoituksista, niin mahtavaa on nämä rakkauden teesit. Eli siellä on listattu paljon hyviä viisauksia. Suosittelen ehdottomasti, kannattaa käydä vilkaisee. Siellä on Jasonin... 30 tähän mennessä. Joo, 30 teesiä. Ne lukee, sanotaan 2 minuutissa, eli ei tarvitse myöskään mikään niin kuin Tiiliskiven teologisen akateemisen artikkelin lukemiseen siinä varautua. Eli rakkausteesit kannattaa käydä lukemassa sieltä Jasonin kotisivulta. Osoite on hieno. Rakkaudenammattilainen.fi, eikö se ole? Joka en ole minä. Siinä on vähän sanaleja. Joo, no siellä katsokaa selitykset sivulta. Katsokaa. Nyt ei mennä ja niihin. Ja kuunnelkaa biisit. Kyllä, todellakin. 4 erilaista rakkautta. Tätä sä käytät paljon sun teksteissä. Varmaan se on tullut sun tutkimuksen kautta omaankin käyttöön, että mitä nämä on? 4 erilaista rakkautta. No, silloin kun mä puhun 4, niin yleensä mä silloin puhun tästä C.S. Lewisin rakkausmallista. Ja ne on kiintymys, mä sanon nämä hienot kreikannoksetkin, storge, romanttinen rakkaus, eros, ystävyysrakkaus, filia ja sitten, miten se nyt kääntää, lähimmäisen rakkaus, jumalallinen rakkaus, agape. Ja sitten tämä kauan useasti toistettu määritelmä arvostavasta ja vastaanottavasta sitoutumista toisen kukoistukseen on sitten se, mikä yhdistää näitä kaikkia. Ne on kaikki identtisiä. Ystävyys näyttää hyvin erilaiselta kuin vaikka intohimoinen parisuuden rakkaus, mutta niissä on paljon samaa. Ja rakkaus itse on se, mikä yhdistää kaikkia rakkauden muotoja. Näin mä on sitä vähän järkeillyt. Ja tämä mainio rakkauden määritelmähän on sun elämässä muutaman kerran toistettu, mutta siis jos otetaan kuka tahansa ihminen, niin olettavasti hänen elämässä se on 0 kertaa toistettu, joten se on ihan varmasti tekisi oikein hyvää toistaa vähän lisääkin. Kyllä, niin, kyllä. Ihan hyvä, kun muistutit tuosta. Niin. Lohdullisempaa. Todellakin. Pyörittää tätä samaa levyä. Se ei ole kaikille sama levy. Ei, se on vaan sun sama levy. Siis sehän on asiantuntijan suuri ongelma. Omaa juttua selittää 3 vuotta ja sen jälkeen on silleen, että koko maailma tietää tai oikeasti ei tiedä, itse vaan tietää. Siitä vaan tulee sellainen fiilis. No aloitetaan vaikka tuosta romanttisesta rakkaudesta, erottisesta rakkaudesta. No Lewis tarkoittaa sillä itse asiassa pikemminkin tilaa. Siis sitä tilaa, jossa rakastuneet ovat. Ja englanniksi ei oikeastaan ole semmoista käsitettä sille. Täytyy sanoa you are in love. Ei voi sanoa in loveness, mikä yrittäisi pyrkiä samaa. No tämä on tietenkin tällä tavalla kuvailtuna, niin se on tämmöisen, sen ydin on tämmöisen parisuuden rakkauden, ei kokonaisuudessaan edes, mutta tietty tila siinä parisuuden rakkaudessa, joka sitten tietenkin ottaa eri muotoja ja siinä ideaalitapauksessa vähän niin kuin vuorovesi, niin se intohimo tulee ja menee ja palaa, koska eihän kukaan pysty 10 vuotta elää siinä intohimossa. Siinähän on jokainen, joka on rakastunut, tietää, että silloin laiminlyödään aika paljon muita suhteita ja vaikka töitä ja muuta. No, toiset, niin kuin jokainen, joka on rakastunut, toivoisi, että hän tietää tämän, mutta sittenhän on näitä ihmisiä, jotka rakastuu aina kuukauden ja ihmettelee, kun se aina loppuu sen kuukauden näin tai vuoden jälkeen. Ja se on siis todiste siitä, että tämä nyt ei ollut se oikea. Kyllä. Toinen mun lempi-inhokki, se ajatus siitä oikeasta. Siitä mulla on lisää kysymyksiä. Joo, voidaan palata siihen. Palataan siihen. Mutta ja rakastavaiset, niin kuin Lewis käyttää tämmöistä aika mielenpainuvaa mielikuvaa siitä, että he katsoo toisiaan silmiin. Nyt ystävät ei välttämättä katso toisiaan silmiin siinä mielessä, vaan he on, jos rakastavaiset on kasvotusten, niin ystävät on niin kuin olkapäässä kiinni. He katsoo samaan suuntaan. Nyt Lewis tarkoittaa Lewisin ajattelussa, niin ystävyys syntyy siitä, kun sä huomaat, että sulla on jonkun kanssa sama intressi. Ei välttämättä samat mielipiteet tai samat vastaukset, mutta samat kysymykset. Ja sen takia Lewis sanoo, että miesten ja naisten välistä, sukupuolten välistä rakkautta, vaikka sitä esiintyy nykyään paljon, niin ennen ei niin hirveästi. Tämä oli musta tosi hyvä oivallus just, että siihen on syy. Niin, mikä se on se syy? Ja Lewis ajattelee, no se syy on se, että silloin kun työ ja muu tämmöinen toiminta on sukupuolittunutta, niin silloin
ystävyysrakkautta ei pääse syntymään, koska se vaatii sitä, että tehdään yhdessä, jutellaan toisen maali on tehdä täydellistä lihapataa ja toisen maali on perustaa pörssiyritys, niin ei siinä vaiheessa voi olla ystäviä, ei siinä ole mitään yhteistä. Niin. Ja moni on ymmärtänyt väärin että Lewis ajattelee, että ystävyys tai sukupuolten välinen ystävyysrakkaus ei ole mahdollista. Ei missään tapauksessa. Hän kirjoitti silloin 40-50-luvulla ja hän kirjoitti oikein myönteisesti, että tosi hienoa, että nykyään yliopistomaailmassa, missä hän on töissä, niin tällaista tapahtuu. Mutta tässä on se syy, miten hän sen näkee siihen, että historiallisesti ei niin paljon ollut. Nythän tämähän on muuttunut ihan täysin ja ystävyysrakkaus tämmöisenä rakkauden muotona potentiaalisesti voisi tehdä uutta tuloa, jos ihmiset ymmärtäisivät, että ystävyys on aitoa rakkautta. Ja se kreikan sana filia muistutti siitä, koska se sama sana tarkoitti sekä ystävyyttä että rakkautta. Ja se, että on se kohde ja ne samat kysymykset, niin se on äärimmäisen hyvä vinkki kaikille, ketkä haluaa uusia ystäviä. Ja mun seuraajissa on varmasti niitä, ketkä on kiinnostunut siitä, miten saada uusia ystäviä, ja kaikkihan me elämässä jossain vaiheessa halutaan uusia ystäviä. Niin tää sun teeseistä, että jos kaipaat ystävää, kannattaa innostua asioista. Jos et ole menossa minnekään, sinulla ei voi olla matkakumppaneita. Niin mikä on mun käytännön sovellus tästä on se, että silloin jos tuntuu, että ei ole ystäviä, ei ole helppo tutustua ihmisiin, miettiä, että mistä niitä ystäviä saisi, niin innostuu tai kokeilee innostua jostain. Jos kokeilee vaikka kiipeilyä ja ei se ollutkaan kivaa, no kokeilee seuraavaa harrastusta tai kokeilee seuraavaa ammattia, mutta kokeilee niin kauan, kunnes löytää sen jonkun tavoitteen, koska usein sitä kautta löytyy ne ystävät. Se, jos on niin kaksi ihmistä, jotka kummatkaan ei tiedä, mihin ne on menossa, niin se on hankala lähtökohta ystävystyä. Tosi hankala, mutta voisihan se ajatella, että sekin voi olla se, mikä yhdistää ystäviä. Säkään et tiedä, mitä sä haluat elämältä. No, mäkään en tiedä. Siis teoriassa, miksei? Ehkä joo. Siinä vaiheessa, kun ne on molemmat sitten kohdannut jo jossain, eli ne on noussut sohvalta jo. Joo. Niin. Aivan, just näin. Joo, se voi, mutta harvemmin se näin menee. Onko se nyt Lauri Järvilehto vai kuka, siinä on muuten toinen viisas mies, Karla. Sinun täytyy ehdottomasti haastatella häntä. Joo, täytyy ottaa kyllä. Lauri Järvilehto sanoi jotenkin, että se ihminen, joka ei tiedä kutsumustaan, niin täytyy vaan kokeilla hirvittävästi erilaisia asioita. Kyllä se sieltä tulee. Mutta toinen tyyppi, joka on kanssa aika viisas, tässä et enää ehdi haastatella, on Aristoteles. No just, missä siinä voi ei. Aristoteles sanoi, että kutsumus, sillä on upea määritelmä. Se sanoo, että kutsumus on siellä. Ootko kuullut? Toistaks mä nyt sun itsestäänselvyyksiä taas? Et todellakaan, älä pelkää sitä. Pyörikö levy taas? Ei. Okei, hyvä. Kutsumus on siellä, missä sun taidot ja intohimot kohtaa maailman tarpeet. Eli se puhutaan susta, sun taidoista ja sun intohimoista, mutta ei vaan susta. Se ei ole individualistinen, vaan eikä se ole myöskään vain kollektiivinen, koska se muistaa myös sinut. Mutta siinä otetaan mukaan sekä sinä että maailman tarpeet. Ja kun miettii omia intohimojaan ja taitojaan ja sitten miettii omaa kontekstiin, että missä nämä vois kohdata, että missä on tarvetta tälle, niin sieltä, jos siellä on kutsumus, siellä ei välttämättä ole palkkatyö, ellei käy sika hyvä mäihä. No jos siinä on ne maailman tarpeet riittävästi, niin sitten se on palkkatyö. Niin, no joo. Mun mielestä siinä se tulee toisaalta. Toi on hyvä pointti. Että ehkä se niin kuin maailman tarpeet on eri asia kuin maailman huvitukset. Niin. Tai silleen, että onko se oikea tarve. Niin, ihan hyvä pointti. Jos on aito tarve ja sitä on, niin miksei siitä voisi tulla palkkatyökin. Joo, kyllä. Tosi hyvä. Siinä tarvitaan jälleen sitä viisauden hyvettä, että sä et heti näe, että miten sä teet tästä palkkatyösi itsellesi. Mutta että keinot kyllä löytyy käytännöllisesti viisaalle ihmiselle, joka on tarpeeksi sinnikäs. Niin se pikkuhiljaa pääsee varmaan sinne. Kyllä. Ja sitten se, että saa ne omat taidot sille tasolle, että ne kohtaa maailman tarpeet, niin musta tuntuu, että se on myös se, johon moni kaatuu. Että esimerkiksi yrittäjät yrittää vaikka vuoden tehdä jotain juttuansa. Tai joku asiantuntija, tutkija yrittää vuoden tehdä. No ethän se välttämättä vuodessa ole se maailman arvokkain tutkija tai yrittäjä tai asiantuntija yhtään missään. Tai urheilijana, niin et sä nyt vuodessa ole mikään mestari, valmentaja missään. Niin tavallaan se, että sit se pitkäjänteisyys, että ehkä sitä vähän pitää pidempään katsoa, että missä ne maailman tarpeet on ja sit saada niinku kohtaamaan. Mä löysin oman kutsumukseni miettimällä
mä en vielä osannut sitä Aristoteleen määritelmää pohtia silloin, mutta musta piti tulla lakimies. Ja mulle tuli intia-aikana niin kuin kysymys päähän mieleeni, että mitä mä tekisin, jos mun vanhemmat olisi monimiljonäärejä ja antaisi mulle hurjan kuukausipalkan sillä eholla, että mä teen jotain oikeita töitä. Niin mikä tämä työ olisi? Ja toisin sanoen, mitä mä tekisin niin kuin ilmaisiksi, silkasta kiinnostuksesta. Ja mä muistan sen bussimatkan viikonloppulomalle, kun mä ajattelin, että mä haluaisin olla filosofian ja uskonnon opettaja, tutkija. Ja ennen kuin bussi oli saapunut paikalle, niin mä olin tehnyt päätöksen, että mitä järkeä? Miksi mä tee sitten tätä? Okei, palkka tippuu 3., 4., mutta jos tässä on mun niin kuin sydämen palo ja kiinnostus, niin kyllä mä nyt elämästäni teen paljon siedettävämpää, jos mä sitä seuraan. Siitä on aika pitkä aika, en ole katunut. Ja palkka on vielä ehkä se 3. mistä tiedä. Ja siis tuosta itsellä on ollut hyvin samanlaisia ajatuksia. Ja mulle on tullut ihan täysin shokkina, kun mä valmistuin diplomi-insinööriksi joskus, koska kai se nyt oli about 3 vuotta sitten. Niin mulle tuli ihan täysin shokkina, että jos mä niinku selitin ihmisille, että mä oon löytänyt sen, mitä mä haluan tehdä ja mä autan ihmisiä ja tää on tosi siistiä, että mä voin auttaa heitä kehittää heidän ihmissuhdetaitoja ja kaikki niinku sujuu ihan kivasti ja tälleen. Niin sit tosi monella vaan kuuntelee ja tälleen on silleen, niin, mutta sä saat tonnin vähemmän palkkaa, miksi et sä mennyt deitöihin? Sitten mä oon silleen, kuunteliko sä yhtään, mitä mä selitin? Mä just selitin, että mä oon niinku löytänyt kaikki tähdet ovat kohdallaan ja elämä on ihanaa. Ja sit sä oot silleen, niin, mutta sä saisit tonni enemmän. Että niinku, se on ihmisillä aika vahva se sellainen kuitenkin mun mielestä turha palkan tuijottaminen siinä heti. Niin, heti. Tietenkin sitten jossain vaiheessa pitää varmistaa, että hommat pelaa. Mutta jos sitä palkalla lähtee niin kuin keihäänkärki edellä, niin silloin ehkä lähtee se leikkaus vähän väärään suuntaan. Mutta jos mietit sun intohimoja ja sun taitoja ja maailman tarpeita, ihmisten tarpeita, niin koetko sä tekevässä kutsumustasi? Kyllä. Mielekästä työtä? Kyllä, todellakin. Ja kyllä se niin kuin mun mielestä huomaa siitä, että sit kun keskustelee työstä, no ensinnäkin mun mielestä on kiva keskustella työstä, tässäkin me jauhotaan meidän työstä, niin silleen niin kuin sen huomaa mun mielestä sit kun mä keskustelen välillä ehkä niiden ihmisten kanssa, ketkä on lähtenyt sillä tosi paljon sillä palkkakärjellä, niin sitten niin kuin sieltä tulee tämmöisiä quoteja kuin, että no eihän elämässä oikeastaan millään ole, mikä on kivaa. Eihän elämässä oikeastaan millään ole merkitystä. Sitten itse on silleen, kyllä mun elämässä niin kuin asioilla on merkitystä ja mä nautin elämästä ja asioista ja työstäni ja vapaa-ajastani ja vaikka mistä. Että kyllä se on niin kuin vahvistunut se tunne, että aika on tehnyt asioita, mitä on halunnut tehdä. Näin ulkoapäin ajatellen, niin musta tuntuu, ja tämä on just tämän rakkausmääritelmän niin kuin käyttökelpoisuus ja sovellettavuus, koska musta tuntuu, että sä rakastat sun asiakkaita, jos saa käyttää sitä sanaa, koska sähän arvostat heitä. Sä pysyt heille avoimena ja myös itse varmasti opit, se on vastavuoroista ideaalitapauksessa. Ja sä ehdottomasti sitoudut heidän kukoistukseen, eli heidän kokonaisvaltaiseen onnellisuuteen, ei vaan tässä ja nyt, mutta pitkän aikavälin onnellisuuteen. No mitä muuta se rakkaus on? Joo, kiitos tästä. Tämä oli mahtavasti sanottu ja toivon todella ja haluan ajatella ja itse ajattelen, että asia olisi näin. Mulla on täällä pari tämmöistä epäseksikästä, mutta tärkeää ajatusta. Epäseksikästä, mutta tärkeää ajatusta sun kokeista. Toi on mun väitöskirjan otsikko. Joo. Ei. Epäseksikäs, mutta tärkeä ajatus. Ei, koska sulhan oli joku hyvä, mikä sai kaikki innostumaan. Mikä se oli väitöskirjan otsikko? Se oli kyllä ihan hyvin valittu. Se oli God is love, but love is not God. Ja ylipäätänsä rakkaus, universaali juttu kiinnostaa. Se oli todella hyvä. Valitsin hyvän hevosen. Kyllä, ja se on ihan ok. Se on ihan ok. No, ensimmäinen tämmöinen ajatus, mikä löytyy sulta on, että sitä oikeaa ei ole olemassa. Me olemme kaikki niitä väärejä. Parisuhden rakkauden haaste on löytää joku hyvä. Rakkauden haaste on loppupeleissä opetella rakastamaan sitä ihmistä, jonka kanssa satumme olemaan naimisissa. No eikö tämä nyt ole aika pessimistinen ja epäromanttinen ja eikö siinä pidä olla sitä magiikkaa ja kipinää? Jos on epäromanttinen, niin sitten meidän ajatus romantiikasta kaipaa muuttamista. Jos on pessimistinen, niin sitten meidän ajatus realismista kaipaa pientä hienosäätöä. Kyllä mä uskon siihen, ja mä en ajattele, että mä oon itse epäromantikko tai pessimistinen, vaan aika realistinen ja toiveikas. Mutta mä ajattelen, että tämä suojelee meitä
semmoisilta vahingoilta, mitä tämmöinen ylisentimentaalinen romanttinen rakkaus ja sen oikean myytti voi aiheuttaa. Ja ne vasta viekin sitten sydänsuruun ja oman ja muiden, että se oikea, sen taipumus on, siinä on 2 vaaraa mä näen, se oikea, myytti siitä oikeasta. Mä näen, että siinä on 2 vaaraa. Yksi on se, että se selittää sen, minkä takia on paljon yksinäisiä ihmisiä. Vieläkin ne etsii sitä oikeaa. Ja mä koko ajan palaan tähän kristilliseen piireihin, mutta mä tunnen sitä piiriä aika hyvin. Ja siellä on edelleen niitä, jotka odottaa, että Jumala tuo heille sen miehen tai sen naisen. No, voi kertoa, löytyy kaikista. Okei. No niin, juuri näin. Ja koska ei ole tullut vielä sitä oikeaa. No, tämä ei nyt tarkoita, että kaikki voi ottaa kenen tahansa siitä. Niin totta kai pitää olla järkevä ja viisas ja miettiä yhteensopivuutta ja muuta. Mutta ymmärtäen sen, että kukaan ei ole se oikea siinä mielessä. Että kun elämästä tulisi helppoja, että kun sä et pettyisi siihen, että kun se ei pettyisi suhun, vaan me ollaan kaikki haavoitettuja ihmisiä, me ollaan kaikki haavoittavia ihmisiä, me ollaan kaikki keskeneräisiä ihmisiä sillä, että me tullaan muuttumaan. Se, jonka kanssa menet naimisiin, niin tulee muuttumaan ja sä tulet muuttumaan. Ja olosuhteet ympärillä tulee muuttumaan. Ja silloin tämä korostuu tämä hyvän rakastajan määritelmä niin kuin hyveiden summana. Niitä tarvitaan, jotta se kukoistaa ja se puutarha loistaa. No toinen vaara on sit just se, että sitten jos sulla on tämmöinen, mikä mun mielestä on väärinymmärrys ja myytti, ajatus siitä oikeasta. Ja sä käytät sitä, saattaa olla taipuvainen käyttämään sitä tämmöisenä moraalisena alibina. Siitä mulla tulee kohta kysymys. Okei, moraalinen alibi. Joo. Niin kuin hylkäämiselle, parisuhteen hylkäämiselle, puolison hylkäämiselle. Tämä ei siis ilmeisesti ollut se oikea, koska jos se olisi ollut se oikea, niin meillä ei olisi ollut näitä ongelmia. Ja nyt jälleen kerran mä en tarkoita sitä, etteikö joskus olisi oikeasti semmoisia ongelmia, että pitäisi juosta ja kovaa. Mutta tosi usein niin näin ei ole. Että kyllä mä väittäisin, että tämmöinen ajatus siitä, joka saattaa tuntua pessimistisemmältä, niin suojelee sitä parisuhdetta. Ja ymmärtää sen, että loppupeleissä niin joka ikinen tulee pettymään joka ikisen joskus. Kyllä. Ja sä tulet olemaan pettymys joka ikiselle joskus. Ja se ei vielä itsessään riitä perusteeksi mun mielestä siihen, että hylätään tai heitetään hanskat tiskiin. Kyllä. No sitten tähän toiseen ajatukseen, ehkä vähän yllättävään, mikä se oli, epäseksikkääseen ja tärkeään ajatukseen rakkaudesta. Siitä, että missä tilanteessa rakkaudesta voi olla haittaa. Eli sun kirjoituksessa on tämmöinen mahtava käsite kuin rakastuva keski-ikäinen mies tai nainen syndrooma, joka mun mielestä avasi hyvin tätä, että missä tilanteessa rakkaudesta voi olla haittaa, ja tätä moraalinen alibikin tulee tässä kuvioon. Eli mikä tämä käsite on? Mitä sillä tarkoitetaan? Rakastuva keski-ikäinen mies syndrooma. Tai nainen. Mutta mä jossakin väitöskirjassa, tämmöisessä etiikan alan väitöskirjassa sen rakastuva keski-ikäinen mies, niin bongasin. Ja musta se oli heti tämmöinen sovelluskelpoinen. Ja mä rupesin kutsua sitä syndroomaksi sen takia, koska se on niin kuin vähän epidemia. Se näkyy, kun katselee ympärilleen. Ja se tarkoittaa siis sitä ilmiötä, kun yleensä keski-ikäinen mies, mutta se voi olla myös ei-keski-ikäinen ja se voi olla myös nainen. Mutta kun tämmöinen vähän keski-ikäinen mies rakastuu avioliittonsa ulkopuolella ja hylkää perheensä, pettää vaimonsa ja mahdollisesti vielä pettää ystävänsä. Ja joskus nämä on sitten nämä on siis elimellisessä suhteessa toisiinsa nämä kaksi monellakin tapaa. Mutta anyways, niin tämä on musta mä oon niin väsynyt näkemään näitä, lukemaan näistä tarinoista. Mulla ei riitä sympatiaa ja mä toivon, että mulle ei käy niin. Mutta mä ymmärrän pikkasen, että miksi niin käy. Ja se liittyy tähän rakastumisen
Ja puhutaan nyt ei rakkaudesta, vaan lähinnä rakastumisesta. Että rakastuminen on kaksiteräinen miakka. Kun se rakastumisen tunne, jokainen, joka on kokenut sen, niin tuntuu lupaavan autuutta. Tuntuu lupaavan onnellisuutta. Ja semmoisella tasolla, intensiteetillä, että ajatus sen hylkäämisestä niin kun saattaa meidät itsesäälin syvään monttuun. Ja sehän ei tietenkään pidä sitä lupaustaan, mutta siinä tilassa se tuntuu niin uskottavalta, että ihminen on valmis tekemään suuriakin uhrauksia tämän rakkauden tähden. Ja mä oon joskus käyttänyt todella epäseksikästä ja ainakin poliittisesti epäkorrektia kielikuvaa tämmöisestä hillittömästä, eli ihmiseltä, jolta puuttuu hilli tai kontrolli, hillittömästä rakastajasta itsemurhapommittajana. Loppujen lopuksi hän särkee oman sydämensä ja särkee muiden sydämet siinä ympärillä. Ja ne hyvät, kauniit asiat, mitä luuli tavoittelevan, niin usein paljastuu illuusioksi ja suutariksi. Mutta sitten se vahinko, minkä aiheuttaa, niin on ihan todellista vahinkoa. Kyllä. Tämä on traagista. Kyllä. Mun mielestä se oli tosi hyvä tässä se 4 rakkauden malli, että tavallaan näkee vaan sen hetken siinä, kun on ne vaaleanpunaiset silmälasit päässä, niin näkee vaan sen yhden niistä 4. Ja se tekee niistä kaikista muista niin kuin hetkellisesti ei totta, ja sitten se tuntuu kaikki oikealta ja oikeutetulta. Että kun moraalinen alibi. Niin, moraalinen alibi, että minulla on tämä ihana eros-rakkaussuhde tässä, ja kyllä minä tässä kuukaudessa olen vakuuttunut, että nyt voin tehdä ihan mitä vaan perheelleni ja sulle ja kavereille. Rakkauden tähden minä kaiken nämä tein. Kyllä. Kuka minua voi syyttää, tuomita? Kyllä. Se tehtiin rakkaudesta. Kyllä, aivan. Että niin kuin rakkauden puolesta ja minulla on oikeus olla onnellinen. Sekin oli siellä jossain. Niin oli, joo. Mutta se on niin kuin, mun mielestä kuvaa hyvin sitä tärkeyttä, että kuitenkin miettii niitä kaikkia, että se rakkaus ei ole vaan se romanttinen, eroottinen ihastuminen, vaan siinä on aika paljon muutakin, mitä kannattaisi miettiä. Ja sen takia niin kuin rakastuminen on kaksiteräinen miakka. Se voi käskeä sinut tekemään vähän höperöjäkin juttuja. Ja väitöskirjan otsikko on niin kuin Jumala on rakkaus, mutta rakkaus ei ole Jumala. Jos siitä rakastumisen tunteesta tekee itselleen kiintotähden, niin kuin Jumalan, niin sitten tulee korttitalo ja ruumiita tulee. Aivan. Tässä on paljon Aika epäseksikästä rakkaustohtorilta. Mutta paljon ajatuksia, jolla voi päästä nauttimaan siitä upeasta rakkaudesta, kun muistaa varoo niitä kaikkia konnankoukkuja, mitä siellä voi olla, niin sit voi päästä nauttimaan siitä upeasta ystävyysrakkaudesta ja upeasta parisuhderakkaudesta. Mahtavia ajatuksia, kiitos. Loppuun kysymys Ensitreffit alttarilla -ohjelmasta. Mikä yllätti sut? Mikä oli sellainen, kun sä lähdit mukaan siihen, niin mitä sä et olisi osannut odottaa? No, nyt jälkikäteen ajateltuna, mikä yllätti mut oli se, että se positiivinen vastuu. Siis mä en ole mikään parisuuden ammattilainen. Mä en ole psykologi, seksuaaliterapeutti, psykoterapeutti, niin kuin nämä muut. Sen takia meitä on useampi. Mutta mä en pidä ammatillista etäisyyttä. Joo, toi on sama. Mä oon diplomi-insinööri, mun ei tarvitse pitää ammatillista etäisyyttä. Ja silloin haittansa, mutta silloin myös hyötynsä. Et hyödyt on se, että pystyy olemaan aika suora. Haitta on se, että siis, se ei ole haitta, mutta mä pyrin ystävystyä kaikkien kanssa. Ja mulla on niin kuin omat intressit siellä. Siis mä sijoitan toivoni. Sen takia, kun jokin asia epäonnistuu, niin moni ympärilläkin harmittelee sitä, koska he ovat sijoittaneet toivonsa teidän kukoistukseen. Ja sitten sieltä ei tulekaan osinkoja. Business-termein. Niin mä yllätyin siitä, että kuinka tosissaan mä otin tämän. Tämä ei ollut tämmöistä abstraktia matematiikkaa ja todennäköisyyslaskelmaa, vaan tässä on ihan ihmisten elämä kyseessä, tosielämä kyseessä, ja mä aidosti toivon heille hyvää. Ja positiivinen vastuu painoi ja painaa. Meillä oli 3 roolia. Meillä oli siis tämä oman alan asiantuntija, mikä tahansa se ala on. Sitten meillä oli tämä matchmaking-rooli, mutta me ei jätetty näitä pareja yksin, vaan oltiin tämmöisiä niin kuin kanssakulkijoita, vähän coachaajia, valmentajia tietyssä määrin. Tämä tripla-rooli oli haastava, mutta tosi antoisa ja oli se upea kokemus.
Mahtavaa. Sitä innolla odotellessa syksyllä kaikki katsomaan, niin sieltä näkyy lopputulokset. Missä sua voi lukea ja kuulla lisää? Missä voi seurata Jason Lepojärven juttuja? No mua voi seurata Facebookissa. Valitettavan paljon olen siellä. Twitterissä. Tai ei hashtagilla, huomaa, että mä vasta aloittelen sen käyttöön, mutta Rakkaustohtori. Ja sitten mun nettisivulla rakkaudenammattilainen.fi. Ja sieltä voi käydä ottaa selvää, että kuka se on se rakkauden ammattilainen. Todellakin. Siellä on paljon lisämateriaalia. Mahtavaa oli keskustella sun kanssa ja mahtavaa jatkoa Rakkauden tohtori uralle. Katsotaan, mitä kaikkea tästä vielä tulee. My pleasure. Kiitos. Kiitos.